Yeah, shit. Sure. Mitä tippuu? Okei. Okay. Ei <tuh> <mitään. köh> <köh> Legit. Like paita. Mistä toi paita on? Taimaan vähän se joskus. Okei, okei. Okay, okay. Kuka heittää sisään jakson? Mä voisin aloittaa heti alkuun sanomalla, että nyt mä keskityn tämän jakson ajan mun äänen voimakkuuteen, mikin käyttöön ja siihen, että mä puhun silleen, että se on selkeää ja se äänen taso ei heittele, koska mua itteeni ärsyttää se varmaan enemmän kuin muita. Ja on tullut viestejä. Niin ei tiedä, se jengi ei ole kysellyt mitään, mutta on tullut vaan viestiä, että pidä sitä vitun mikkiä niin sun lähellä. Niin. No, mun mielestä se on tämä päivä tavoite. Onko sulla niinku meillähän on tänään päivän aiheena siis morkkikset, niin onko se niinku ollut sellaisia mikkimorkkiksi, niin siis sä oot katsonut jälkeenpäin sillä, että mikä siinä on, että se mikki ei pysy kädessä? <coughs> ei ehkä se, se taso ei silleen ole kuitenkaan niin kriittinen, että ei tässä nyt tehdä mitään niin kuin yleisradion tutkivaa journalismia kuitenkaan, mutta ehkä enemmän, niin kuin, ei nyt ehkä morkkiksi, mutta sellaisia pieniä double checkejä omassa päässä siitä, että mitä on ehkä sanonut tässä, että mitä se vaikuttaa muihin ihmisiin. Että tässä voi sanoa aika kauniisti juttuja ja niin kuin ottaa aina pisteitä kotiin, mutta sitten kun, en mä tiedä, mulla tuli eilen sellainen ajatus, me eilen ulkon kaveriporukalla, Tota, shout out Limbo Hesarilla, niin Limbos ja sitten musta tuntuu jotenkin, että, että niinku viime aikoina kun on tehnyt tätä podcastia paljon ja sitten me vietetään muutenkin paljon aikaa, niin kun pohditaan elämää ja tavoitteita, niin ei ollut mitään annettavaa niin kuin sosiaalisti. Sillä että kun mä käyn mun jutut läpi tässä, sitten kun sä menet johonkin baaritilanteeseen, varsinkin sillä nyt kun en ole juonut niin kuin tänä vuonna kertaakaan, että oot vielä selvinpäin, niin on aina sillä, että ihmisillä on hirveästi kerrottavaa toki, koska on niin kiire, että ei kerkeä näkeä ketään, niin sitten kun näkee, niin, niin kun porukka oksentaa sen koko alkuvuoden informaation, ja niin sitten itse on vaan silleen, niin kyllä. <laughs> Tämä niin postaa kerran viikossa uuden jakson ää, niin ulos, niin siinä on se mun kuulumiset. Ei tarvi niin käydä missään kahvilassa. No, mutta sulla on kuitenkin taustalla se vielä, että sitä musiikkiin, niin se kuitenkin ilman aika niin sitä sun elämää ja arkea tunteita ja ajatuksia, niin kuin niin. kautta. Ja varsinkin kun pääset lähettää meille, niin tota, sun, sun biisein, niin sitten mm. vähän tietää, mitä siellä sunkin kupolissa niin kun menee tälleen. Niin ja tälleen siis, Niin kuin, di diipisti. se Mut on aina jostain pois, että jos sä teet omasta elämästä podcastia, niin kuin me tehdään, niin, niin on se väkisinkin, niin eihän me jaksa jauhaa niitä juttuja uudestaan aina ihmisille jossain baarissa. Tietyllä tavalla, tiedätkö? Et jos me puhutaan tästä aiheesta, niin emme tänään illalla jaksa tai enää niin Stadin keskustassa selittää sitä randomeilla paarissa. Jep, koska sitten se asia on asia jo käsitelty. Sä, itse mä huomasin, että se vähän ärsyttää, jos joku ottaa, että se niin kuin jäl jälkeenpäin sanoo, että, että mitä tää ja tää, että olisiko pitänyt tehdä tälleen, että, se on purkitettu ja that's it ja live with it. Niin. Jep. No, mut mennään tähän morkkikseen takaisin. E, ennen kuin mennään siihen, mä haluan palata vielä tähän mikrofonikäsittelyyn, mm. koska mitä mä itse kelaan niitä ekoja kun niitä on kattonut, niin jotenkin tääkin että unohtu. sä et unohtuu, että niin mihin mun pitää katsoa, katos mä niinku silmiä teitä, katos mä niinku kameraa, missä tämän mikin pitää, tiedätkö, olla, mutta ehkä tää tästä lutfiutuu pikkuhiljaa. Joo, eikä tää nyt niin vakavaa kuitenkaan. Tuleeko aurinko pahasti? Haluatko sä tuohon? No kyllä se ehkä skiristi tulee. Mulla olisi kyllä tuo lippa, mutta mä oon miettinyt tän niin kuin näin päin, niin mä voin heittää sitä. No, okay. Kylie Jenneristä on se yksi kuva, missä tota, se on sellainen tyyli viisi vuotta vanha kuva, missä sillä on niinku joku luksurilippis pääs näin päin, niin takaperin, eli lippa takana. Ja tota, sit se on niinku Pitää kättä otsallaan niin sanotusti, että suojaa auringolta ja sit siitä on sellainen, että mitä se olisi voinut tehdä, että tarvitsisi pitää kättä. Vähän sama se fiilis, be, Kylie Jenner fiilis. Se on ihan fine fiilis. Mutta joo, mennään siihen morkkikseen siitä puolesta, kun tota... No joo, meil, mulla on ollut itselläni sellainen pieni aika myrskysä viikko, niin mulla se on ainakin henkilökohtaisella elämällä ollut hyvin läsnä nyt. Kun se on tota, tunnetusti meidän kolmikon kovin, kovin morkkis, morkkiskaveri tähän mennessä. Ja... Ainakin, ennen. ainakin ennen, Kyllä, kyllä, nimenomaan. Kova track record löytyy. Niin on, siis hölmöilly. Kyllä. Ja kaikki on hölmöllä, mutta... Näin no, eikä ehkä ei eniten. No, mutta mä unaan sen kyllä. Et mä en ole silleen, että mä esitän mitään hyvää äijää välttämättä vaikka mä oon ihan ok äijä. Ja tästä tullaan ihan hyvää puheenaiheeseen. aiheeseen. Mm. Hyvä äijä. Kuka on hyvä äijä? Mä oon hyvä äijä. Kyllä, Kyllä mäkin oon hyvä äijä. Silleen, että sä, mietit sitä niin, että sä oot niin verrattuna keskiverto ihmiseen niin parempi niin kuin hyvä. En, mä ajattele silleen, että mä... Eli niin, sä oot silleen, niin vertaa en, kehen. En, mä en laita itseä mitenkään niin kuin, muiden tai niin kuin, yläpuolella. Mun mielestä kaikki on niinku tasavertaisia, mutta ehkä se Ylipäätään, miten, miten kohtelee ihmisiä missäkin tilanteessa, niin mä kohan, että mä oon niin se good Mä en ehkä saanut niin kuin vielä niin paljon paskaa, että musta olisi tullut tietysti, kylmä, mikä meillä on tänäänkin tuolla, että mistä ihminen kylmettyy, niin tota. Jep. mä oon vielä sen lämpimällä puolella, mä en tiedä, pysyis mä täällä vai jos switchaamassa jossain vaiheessa toiselle puolelle, mutta että on hän, vielä katkeroitunut. Eiköhän tuota elämä ja kokemukset sen sitten anna. Se menee ehkä, katkeroitunut vielä. ehkä vähän silleen mun mielestä, että kun sanoit hyvin ton, että ei ole tullut vielä niin paljon niinku itselle sitä <coughs> paskaa, vaikka tämä Niin kyllä se menee väkisin niin, että jos sulle tulee rapaa tai niin asiat menee huonosti elämässä, niin sehän vaikuttaa siihen, miten sä kohtelet ihmisiä, vaikka tuntemattomiin tai että autat se jotain kaupas. Tiedätkö, sä päästä se vanhan mummon istuusporas. Tällaisia juttuja. Jos sulla on ihan vitun paska moodi, joku on pilannut sen päivän ja tiedät, sä, sä oot vihane ja surullinen, niin ethän sä haluu auttaa tuntemattomia. Eikö vaan? Kyllä. Eks, ja ja mitä nimeä? mä ite niin kuin nääntoon, niin ihan sama minkälaisia ne tapahtumat on, mutta just se, että jos sä oot niinku positiivisella ja hyväksyvällä niin mielen liikenteessä, niin sit sä lähestyt sitä asiaa myös silleen niinku ihan eri tavalla kuin se, että sulla on ihan paska päivä, niin sit sä oot silleen, kaikki on perseestä, niin ne valinnatkin on erilaisia kuin se, että sun mindset on sellainen niinku stable. Just now. just näin. <laughs> Muhku, sä katsot mua silleen, tiedät, että sä et sulla jotain annettavaa. O, mulla on hitosti ajatuksia päästä tällä hetkellä, kun mä kuuntelen. Ura niitä, hän on tullut vaan. Lähdetään perkaamaan niitä. Niin no, jos, jos me yritetään kulminautua tuohon morkkikseen, hmm. niin ehkä just se, että mulla on ollut sikana morkkiksi tavallaan asioista, mitkä on vähän turhi. Ja no, mun viimeisin morkkis liittyy, kävin sellaisella niin sanotulla deiteillä, kaljalla, lähiaikoina. Lähi ja Mä no, ränttäsin mut siellä. Mutta siis kävit niinku naispuolisen henkilön Joo, kanssa. Joo, naispuolisen henkilön kanssa. Ei tunnettu, <coughs> niinku, lähdettiin tutustumaan. Ja sitten niinku, mä menin sinne hyvällä fiiliksellä. Ei mulla ole niinku, mitään mielen päällä. Mut sitten kun, mä oon ollut aika turvallisilla vesillä nyt. Niinku, mä oon ollut teidän kanssa lähinnä. Hmm. Niin no, mä oon ollut teidän kanssa. En mä oikein niinku, muiden kanssa tekemisissä. Niin. Sitten tapasin uuden ihmisen. Vähän varjelu itteensä, ottanut vähän hittiä eri, eri, osa alueilla Ja osa itse vähintään niinku puolet vastusta kannan minä ja itä, että on ottanut itse, että ihan yhtä lailla on syyllinen, että ne hitit on osunut. Niin tota, tänään, tänä tai eilen, eilen se oli kun pohdittiin, että, että mua vähän ressaa se, että, että nyt on niin alkanut maailma tekee miehestä aika kylmän, ja, mutta mä oon omal, omalla, tavalla aika fine senkaan. Ja, ollut, niin kun, sen tyypin kanssa me siinä puhuttiin yliherkkyydestä ja mä en ole ajatellut ikin yliherkkyyttä, mutta sitten kun se sano, sen sana yliherkkyys, se resonoi ihan vitusti mulle. Teetkö? Mä oon kuluneen viikon miettinyt vaan, että mä oon kyllä niinku yliherkistä ihmisistä niinku yliherkin. Tuntuu ainakin siitä. Nyt kun mä rupesin niinku tarkastelemaan sitä sanaa yliherkkyys, mitä se sanoo mulle, M miten se niinku mun kokemuksia resonoi, niin mä oon oikeasti aika, aika niinku, niinku yli yliherkkä, kun mä rupean miettimään. Ja No, tää menee deep down. Mä sanoin just Eetulle tästä, niin tää on ehkä hyvä avata tässä. Niin, mistä se mun yliherkkyys ehkä pohjautuu? niin tunnetasolla, niin mulla ei oikeastaan ollut mitään sellaisia tunnetason niin ailahteluita ennen kuin mä niinku rakastuin elämässä ekan kerran. Hmm. Mutta sitten kun se on ollut niin iso ja painava tiedät, se kokemus, niin sen jälkeen sä oot niinku päässyt siihen sun herkkään sinun käsiksi aika hyvin. Ja mä en ole halunnut päästä siitä herkästä puolesta itsestäni. Mutta ilman, että sulla on sellaista ihmissuhdetta, joka ylläpitää sitä herkkää puolta, niin se herkkä sinä otetaan aika paljon hittää. Hmm. Koska se, että sä menet niinku yrität olla oma, oma itse, ja oot niinku, aito omille, o, omille, ajatuksille, niin saat aika niinku, lämmin, mutta sit kun se lämpö muuttuu kylmyydeksi niinku, parin päivän switchillä, niin sitten vaikea jatkaa niinku lämpimänä eteenpäin. Ja sit koittanut vaan jatkaa lämmällä eteenpäin, mutta nyt ei enää jaksa olla lämmin. Niin koet sä jotenkin vähän ehkä niin, että, että, silloin kun sä rakastuit ekaa kertaa, niin sä löysit sen herkan puolen ehkä itsessäsi. Ehdottomasti. Ja sä, sä opit, niin kun, antamaan muille ihmisille mielihyvää ja niin kuin välittämään niistä. Niin sitten kun se rakkauden kohde poistuu sun elämästä, sillä suht dramaattisesti vielä. Että yhtäkkiä sulla oli tämä rakkaus ja sitten sulla ei ole sitä. Niin musta tuntuu, että sä oot jakanut sitä lovea kuitenkin nämä kaikki vuodet, mutta se ei ehkä vaan tullut backiin. Niin että sehän on sitä kylmättymistä varmaan osaltaan. Jos nyt mietitään vaikka jotain Elovaanandia juttuukin, niin sitä rakkautta sitten lopulta ikin päkkiä siitä, vaikka sä annoit, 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 annoit? Tietyllä tasolla joo, mutta ei sitten kuitenkaan silleen niin olisi halunnut. Niin. Et, no asiathan ei mene niin kuin halutaan, että se on niin maailman karu siitä. Mutta no, tämä on tosi, tosi, iso keskustelu siitä, että mun pitää nyt avaa vähän sunnunta. Niin tosiaan mulle tuli morkki siitä niin jälkeenpäin siitä. Siis se oli mun mielestä ihan hyvä setti. Juteltiin muuta. Mutta se päätyi siihen niin kolme tuntia, mä purin asioita jotka on vaivannut mua kuukausia vaivaamatta mua day-to-day-ajatustasolla. Sillä että ne tulee välillä, ne ajatukset, sit ne on hävinnyt. Ja mä en ole kokenut, että niihin pitää paneutua sillä että Mä oon tiedostanut, että nämä, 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 nämä asiat aiheuttaa musta, musta ahistusta, stressiä, kireyttä. Mutta sitten ne ei kuitenkaan day-to-day oo siinä läsnä. Et se on tosi moodi, että Se vaatii sen tietyn moodin saamusta yli No milloin ne ottaa se yli ottaa? No kun ei ottanut hetkeä, niin tavallaan mä oon niin omalla tavalla pystynyt zoonaa itteni sellaiselle mukavuusalueelle, Et mä en ollut epämukavuusalueella ja ne treffit oli epämukavuusalue sen takia, koska niin mä en tiennyt mitä se ihminen tietää musta, mitä se on nähnyt, mitä se on kuullut. mulla ei mitään hajua, että niin mikä on se lähtöpohja sille keskustelulle. Onko uusien ihmisten tapaaminen erilaista kuin ennen sulle? Ehdottomasti. Koska sä vähän niin pystyt olettaa, että ne... Öö, niin Hyvin pienellä googlaamisella saa susta tosi paljon tietoa. Että se tietty yksityisyyden suojahan on rikottu. Tää nyt sen vie niin kuin viimeistään pitkä syöksys vuosia, vuosia, kun mennään eteenpäin, mutta niin sä oot ollut julkisuudesta, niin se vie sen tietyn Mutta no Mun mielestä tohon ei pitäisi silleen niin kuin vaivaantua tai niin kuin silleen kiinnittää liikaa huomiota, koska jos rupeat miettimään, niin kuin, että mitä se ihminen tietää susta etukäteen, niin sitten sä että vaan itselle kuitenkin pitkässä juoksussa. No mutta tässä tulee just siihen, kun oot ollut mukavuusalueella kolme kuukautta ja sitten sit sä niin kuin meet tapaamaan jotain. Niin. Sä meet niin kuin tapaamaan Mutta miksi sä menit jotain. sinne alun perin? Se mua kiehtoo. Siinä mm -hmm. ei ole siis mitään väärää, se oli tosi fresh, että sä menit. Mutta niin kuin, sähän et ilmeisesti tuntenut tätä henkilöä. Olit sä nähnyt sitä koskaan ennen? En ole nähnyt, en ole tuntenut. Ja se oli, oliko se tosi low key tyyppiä ja jotain tällaista? Joo. Et se oli niin kuin Hyppi tuntemattomaan. Aika, aika, lähellä varmaan Oonks niin kuin on... sokkotreffejä. Niin, mä mietin, että on, onko tämä sellainen tyypillinen muhku, impulsiivinen impulsiivinen teko vai onko tämä niinku rationaalisesti ajateltu, että no nyt mä menen deiteille. No mä ajattelin lähden just sillä, että, no, että nyt mä niinku, lähden vaan tutustumaan uuteen ihmiseen. Että musta tuntuu, että, et, et, niinku, mä oon piirtänyt mun piiri aika pieneksi. Että sitä olisi aika ehkä vähän kasvattaa. Että mulla on vaan te teijät, teijät. Ei vaan, mutta siis loppujen lopuksi et, niin, se on niinku, niinku tosi niin, tiivissä mun ympyrä. Että tota, mä haluaisin ehkä vähän laajentaa sitä ja saada uusia perspektiivejä. Ja tässä tullaan siihen, että mä oon sanonut teille, että olisi kiva saada naispuolisia ystäviä. Kyllä. Ja mä ajattelin, että kaveri jos ei muuta. Ja no sitten siinä mentiinkin, tutustuttiin ja sitten mä just painoin sen kolmen tunnin räntin. Mä en edes tiennyt, että se oli räntti, mutta mä ihmettelin sen jälkeen, miksi mulla on niin hito hyvä olla. Sitten mä niinku kävelin siinä himaa ja mietin, että no loppujen lopuksi mä just puhuin asioista, mistä mä en sanonut niinku kellekään ääneen ikinä. Eli sä vähän niinku avauduit vaan sillä. Joo, joo. Ja... takas? No jossain määrin kyllä, mutta eri, eri Mutta niin, se oli varmaan, jos sä kolme tuntia puhuit, että olitte kaljalli, niin se oli enemmän ehkä sellainen terapeutti asiakastyyppinen. No, mistä niin. myös mietin, että onko se niin kun esittänyt jatkokysymyksiä vai oletko niin, niin. Oikeastaan oksentanut sen kaiken sen? No, niin Se on vähän sumeen se kolme tuntia oikeasti. Että niin mentiin, <laughs> se tietysti. on mennyt vaan silleen. Se on, niinku, se on oikeasti mennyt ja yhtäkkiä oli niinku pilkku siellä. Mä en muista edes monen, että mentiin niin olisiko se ollut kymmeneltä. Mutta olitko se niin juuris? En, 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 mä oon yhden tai kaksi kaljaa, mä en ole varma. Okay, okay. No, mä mä kuvitalo, on varma. Okei, okei. Mä voin kuvitella tuon tilanteen tälleen nyt niinku objektiivisesti niinku sä menet niinku bisselle ja kaveri antaa kolme tuntia että sä vaan tullaan. Mitä on mielen se, se kuulostaa kyllä vähän oudolta. Mutta se morkkis löi niinku mulle vasta aamun läpi, koska... Mut tuliko se morkkis siitä, mitä sä sanoit vai kelle sä sanoit? Ei, mulle tuli morkkis siitä, että mä niinku öö, vein sen toisen ihmisen aikaa ja annoin itsestäni niinku... Mä puhuin asioista, mistä mä en pitänyt kolme tuntia. Mä oon puhunut siitä, että niin tavallaan se, se mua harmitti, tavallaan morkkis tuli siitä, että, että, mä halusin tutustua siihen ihmisenä. Sen sijaan mä purin omaa niin kuin, huonoa oloa täysin tuntemattomaan ihmiseen. En niinku purkanut huonoa oloa niinku painamaan sitä alaspäin, mutta lähinnä vaan silleen, että, että mä, niin kuin, mä jaoin sen niin kuin mun, mun niin kuin paskan sen kanssa. Eikä, niin. ei, mä en, mä usko, että, että sillä oli mitään negatiivista vaikutusta sen, niin kuin, sen, sen päivä varmaan tai viikko lähti käyntiin ja as usual ja ei se ole niin. enempää. Mulle tuli morkki siitä vähän, että no, pitikö nyt mennä tolleen niin kuin, tuntemattomalle ihmiselle. niin. Kuin, niin. niin kun... Sitä, sitä varten ne on niin terapeutteja myös. Ja sitä, Kyllä, nimenomaan. Jos sä tilanteen, että sä menet bissellä joku antaa sulle kolme tuntia tuolla se ulosanne, niin mitä sä itse mun niin mielestä Tässä vasta tulee just sieltä, että mä oon siitä saadas mies, että toi aika cool. Siis se olisi cool, mutta on se kuitenkin vähän taakkamaista. Vähän. Jos sä mm -hmm. mietit, että... Tai jos mä mietin sitä nyt niin, että mä menisin tapaa tai mimmi ekaa kertaa. Ja se avautuisi mulle kolme tuntia, niin kyllä mulla tulisi vähän sellainen syyllinen olo jotenkin niistä jutuista, mitä sä kertoisi. Koska niin kun ne on nyt mun päässä tietyllä tavalla, että... että en mä tiedä. Siis kyllähän se, eihän se tieto niin vaan hävii johonkin bittiavaruuteen, mitä sä kerrot. Kyllähän se varmaan niin miettii niitä juttuja. Joo, jonkun ja verran. se, siitähän se morkkis tuli just silleen, mm. että niin ei ton ihmisen pitäisi kantaa niin kuin mun ongelmia millään asteella. Mä, mä toivon todellakin, että et niin et se ei kanna. Ja mä just olin silleen vielä, kun mulla on just niin hyvä kevyt olo. Mä en siinä vaiheessa vielä ymmärtänyt, mitä oli tapahtunut. Että, okay, että mä olin just niin kuin ulos asioita, jotka niin kuin paino mieltä. Niin. Mulle se morkkis tuli aamulla, kun mä olin silleen ite, että koskaan koska uusiksi tyylisesti. Sitten se oli silleen, että, että ei varmaan, että se ollaan vähän eri maailmasta. Ja sit että, että, no nyt kun ei tule uutta kertaa, niin nyt on ihan väärä kuva musta. Että Sitten se niinku se, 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 se <mustotus> morkkisefektin, mutta se ei vaivaa mua, että siellä on väärä kuva koska Who cares? Niin, sillä että, että ei sillä mitään hiton väliä. Että, ei, ei yksi keskustelu tai yksi niin kuin negatiivinen negatiivisten ajatusten ilta niin kuin määritä mua ihmisenä. Että ei, se, ei, se, tullut siitä, vaan se morkkis niin kuin just siitä, että mä taas rupesin miettimään sitä toista. Että hitto, että sen, sen mielestä oli varmaan paskakokemus. Kyllä. Mutta tällä hypoteettisesti, jos sä voisit niin ireissä ottaa momentin ja tava, tavata sen ihmisen niin kuin uudestaan, että sä saisi susta niin kuin erilaisen kuvan. Että ottaisit tätä niin kuin pois vai oot sä niin nyt fine ton kanssa, mitä tapahtuu. Eikö se mä... ole aika ihan sama sillä? On siis ihan sama ja uh, öö, mikäli, mikäli sillä ei nyt mitään negatiivisia seurauksia ollut siitä keskustelussa, niin... Shout mä... out mun... tälle mysteerinaiselle. Ei, ei mun tarvii ireissaa sitä, mutta joo. Et se oli niinku... Ireissaa, mikä siis niinku siellä kumittaa. Niinku, kumittaa. Niin, mä tiedän, joo, mitä joo, se on, joo. mut... Niin, että et mä, mä, en halua <laughs> niinku, joo, sorry. Ireissa. Sitä ei pysty, <laughs> sitä ei pysty, <laughs> että se on oikein siellä. Se, <laughs> se, se on ihan, ihan hullu finglish. Se on sellainen, että sä Että... Että jonkun äiti kuuntelee ja on että ei tää oli tässä. Kyllä, undo. undo. Mut tota... Pystyykö se undo? niin, sitten kun ehkä just, että et en mä niinku mitään vaihtaisi kuitenkaan sitkä illasta. Se on käynnistänyt niinku mun ajatuksessa niinku todella, niinku... siis mulla on ollut hyvä viikko loppujen Siis mä eilen taisin, että mulla on ollut aika hyvä viikko. mä, mä niin sanotusti otin älliä tuossa peräputkeessa toinen toisen jälkeen. Mutta nyt mä oon tavallaan oppinut, että Niistä kyllä seuraa ihan hyvin juttu, jos seuraa. Mitä se? Ei, siis mä mietin, no joo, mutta mä mietin vaan sitä, että oletko nyt loppupeleissä ottanut mitä älyttömiä määriä älliä. No mutta ehkä se, kun ei ole juurikaan tullut älliä, niin, pienet niin, niin, et ne et piene se, niin tällä, joo, on tuntunut joo, on, on herkillä. tässä palataan siihen yliherkkyyteen taas. Että sä, et, sä näit, kuinka paineis mä olin asioista. Esim. asiat meni silleen, niin kuin, tavallaan mä olin itsekin ajatellut, että niin kuin, asiat menis niin kuin, monellakin, monellakin niin osa-alueella. Mutta mua silti harmitti, että asiat meni silleen, niin kuin mä olisin ne mennä. Niin, mä, mä en edes tiedä, niin kuin, miksi mua harmitti. Mä olin vaan niin kun, syystä tai toisesta niin kuin hyvin upset, surullinen alkuviikon. Ja. Kyllä. Mutta siitä on silleen vähän turha puhua, jos ei mä sille täyttä kontekstia, niin ei no. mene siihen. Joo, joo. joo. Silleen, että... Mutta tuo yliherkkö on mun mielestä hauska, koska... Mutta jos mä... onko teillä joku, niin kun... puhutaan siitä yliherkkyydestä, niin joku... Oletteko te, sä kattonut Googlesta, mitä se niinku tarkoittaa näin, et onko se joku tila vai niinku, mitä, mitä se meinaa? Ei, ei mun sillä ole niinku mitään faktapohjasta tietoa yliherkkyydellä. Ei, ei mut, Mutta mut mitä mä itse näen ton, mistä muhku niinku puhuu, koska mä koen itteni kanssa yliherkäksi, jos mä katsoin jotain leffaa tai sarjaa, missä mä oon tosi ines niissä niinku henkilörooleissa ja niissä ihmissuhteissa, ja sitten tapahtuu jotain vitun dramaattista ja tulee joku ero tai joku kuolee tai jotain, että et, meikaa kautta yli pillittää, ja mä en voi sille mitään. Mä vaan annan tulla, mä vaan silleen, Yliherkkyysreaktiot ovat immuunijärjestelmän vaste tiettyä antigeenia kohtaan, joka on sinänsä vaaraton, mutta jonka immuunijärjestelmä mieltää tuntemattomaksi ja haitalliseksi. En ole ikinä. No mutta eikö, eikö toi vähän resonoi siihen, että, että mä olin tälle sille, että, että minkä takia mä oon surullinen. Että mä en oikein, mä en tiennyt, että mä olin surullinen. Että, että mä olin herkillisen aiheen tiimot ilman, että mä en ikinä edes tiennyt, niin kuin, mä en ole lukenut tätä tota käsitettä. Ei kun mut. tää oli eri, sorry. Tämä on, on niinku, tää on niinku, että sä oot yliherkkä vaikka jollekin, tiedätkö ruoka-aineelle tai jollekin. Niinku Allergiaa, joo. joo. No, no, mutta mut, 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 mut niinku ehkä ylipäätään se on vaan herkkyys, mistä me puhutaan. Joo, ei koska mä rupesin just miettimään, että on tosi tylsää, jos mä sitten jakson jälkeen tai että sellaista käsitettä kuin yliherkkyys ja. ei ole ja sitä ei ilmeisesti nyt ole tässä kontekstissa. Eli puhutaanko vaan herkkyydestä? No puhutaan herkkyydestä, mutta no, no joo, no joo. Niin, no mä, koen me... vaan, että, et maan mä oon tosi ekstrim päädys siinä kategoriassa, niin kuin, mitä mm. tulee herkkyyteen. Siis se on hyvin mahdollista, että sä oot vaan tosi herkkä. Deep et down. Ehkä sulta oletetaan tietynlaista maskuliinisuutta, mitä sulle ei välttämättä aina oo. Mut toi on esimerkiksi sellainen juttu, minkä mä oon ite hiffannu, että, että en, en mä oo sellainen vitun kova ja tai että Kyllä mä oon niin hyväksyny sen mun, kun mä oon ruvennut tunnistaa, että mä oon niinku deep down tosi herkkä, niin sit mä oon ollut fine sen kanssa ja sit mä oon ruvennut niin ajattelee mun omaa toimintaa silleen, että okei, että mä oon mitä mä oon ja mä en muuks muututtaa sillä, että mä oon ehkä lopettanut sellaisen vitumoisesti että fronttaamiseen sellai, sellaisen äijämeiningin, äh, mm. mm. Kyllä mä oon sen tunnistanut sus isosti sen muutoksenkin, mutta ehkä itse ite on ehkä kokenut, että, et niinku, mä niinku, ymmärrä omia tunteitaan muuta, mutta se herkkyys itsessään, niinku, se, se sana vaan se herkkyys silloin sunnuntai, mikä tuli sen naisen suusta, niin se on saanut niin paljon erilaisia ajatuksia, että tavallaan se oli vähän kuin lapio naamaa mulle itselleni, että tämät, mä oon vaan herkkä. Mm. Ja siis se on sellainen asia tavallaan, että se on ollut läsnä koko ajan tässä, mutta en mä sitä niin tajunnut. Mutta musta tuntuu, että niin kaikki meistä on herkkiä sillä, että joka sellainen ihminen, joka väittää, niin että ei, ei ole, niin mun mielestä se valehtelee, että se itsellesi loppujen lopuksi. Deep down mun mielestä kaikki on niin tunne, tunneasioissa niin herkkiä. Kyllä. Tämä on mun mielipide. Ja siis se menee vähän silleen, että ne kaikista, äh, tai siis se on sellainen vanha sanonta englanniksi, että Suomen on se jotenkin niin, että kaikista kovimmat tyypit itkee eniten yksi. Siis kyllä, ja mä en nyt muista nimeä, mutta oli joku tällainen ammattirikallinen, joka, joka oli tappanut ja myynyt, myynyt paljon huumeita, niin siellä se itkisit kameraa äsken, kun kertoi niitä asioita. Että. Tämä tarkoittaa, että se, että, että niin kuin, toi oli hyvä esimerkki, koska – mä näen se jotenkin niin, että kaikista niin kovimmat äijät, esimerkiksi jos mietitään just kuka on kova äijä tai puhutaan vaikka jostain rappareista, kello on tapahtunut paljon juttuja, ne on joutunut selviytyä vaikka 50 sentti, niin, niin en tiedä miten herkkä äijä se on, mutta kyllä mä jotenkin niin kuin uskon, että siinä on se herkkä puoli, mutta se on, se on, vaan niin kova se kuori, että sit kun sä menet yksin omien ajatusten kanssa, niin sit se herkkyys tulee esiin. Et, et sitähän voi ilmaista joko niin kuin yksin pimeässä huoneessa tai sitten muille, mitä me ehkä ollaan opittu tekemään. Mä osataan puhua niistä ja kyllä mä aika herkkiä poikia jollain, kun me ollaan nyt näistä tunt omista tunteista jaohdettu jo muutama tunti YouTubeen ja Spotifyhin, niin kyllähän se erottaa meidät jo tietyllä tavalla niin kun muista meidän ikäisistä kundeista. Tietyllä. Tai niinku eks kyllä se mun mielestä erottaa. Kyllä tai siis ylipäätään just se, että sä istut tähän ja otat sen, otat sen niinku kuoren pois, mikä sulla niinku mm. sa saattaa niinku olla ja si sit saattaa siihen ihan vaan niinku asettomana ja alastomana, niin kyllä se tuntuu oudolta myös. Mut jos mennään niihin niin morkkiksiin vielä, vielä tota takaisin, niin, niin tuo tota, herkkyys on tosi, tosi niin kuin, liittyy siihen tosi paljon, mutta morkki on niin moraalinen krapula. Googlattiin tosi jakson aloitusta se, niin mä koen, että mulla niin morkkikset ja päihteiden käyttö kulkee käsi kädessä. Et mä oon nyt ollut alkuvuoden juomatta, juomatta ja käyttämättä muista piristäviä aineita siinä lomassa, niin <coughs> mä oon huomannut sen muutoksen siinä, että mä oon vähemmän ankara itselleni, koska jotenkin on niin pitkään dokannut silleen pari kertaa kuussa, lähtenyt niinku isosti, isosti radalle, niin tota, nyt kun ei oo sitä, niin kuin mikä stoppaisi sen mun oman rytmin, niin ei tule sellaisia morkkishetkiä niin paljon, koska mä en ole niin out of character ikinä. Ja ehkä nuorempana ajattelin, että humalassa on vaan enemmän oma itsensä, mutta nyt näin vanhemmiten mä oon ajatellut, että, että kyllä mä niinku ehkä on eniten oma itteni tälleen lauantaan päivällä, kun mä tuun hyvien uuniin ja kuntosaliharjoittelun jälkeen tänne. Että kyllä mulla on ihan eri tatsi elämää. E, mistä mä kun tuntisin morkiksi, mä suoritan vaan. Mä teen niinku koko ajan. Mä niinku työstän mun unelmia versus se, että mä venään koko viikon, että pääsen lauantain ulos, veden pään täyteen ja sitten sunnuntain mä mietin kaikkea, mitä mä oon sanonut ja mitä mä oon tehnyt. Ja niin kun se, se, kulutti mutta tietyllä tavalla loppuun niin kun tämän vuoden lopussa. Sen takia se juomattomuus on tullut. Siis ehkä. viime vuoden lopussa. Niin. Ne. koska niitä morkiksi oli vaatia, että sitten kun niitä on kolme päivää viikosta, neljä päivää viikosta, välillä se on sellaista jatkuvaa sykliä. Niin että se vaan vaihtuu se aihe, mutta sulla on vaan koko paha olla niin kuin jostain asioista, mitä sä oot tehnyt tai sanonut että ne niinku vaivaa sua. Niin jos kokee, että on ihan sikan morkiksi, niin mä suosittelen, että heittää hetkeksi korkin kiinni. Morkiksi vai korkki Joo, ja siis just toi, että jos sä niin elät sillä viikonlopulla, että sä vedät sen pään täytä ja sit sä oot sen koko viikon, niin sittenhän sä ajattelet, että sit viikonloppu on semmoisen gatewayna. Niin, että sä, sä voit vaan, tehdä et mitä vaan. Toi on olla. se mun niin elämä, että sillä viikolla ei ole sillä niin. Väliin, ja mieti, mitä sairaasta se ja sitä ei nuoren se tajuu välttämättä. Sun koko persoonan muodostuu sen tietynlaisen niin ulkonäkäämisen pohjalta. Jep. Sä ostat ne vaatteet silleen, että sit kun sä lähdet klubille, sä heität nää päälle ja tiedät sä, sä heti tukan minttiin. Ja... Sä heität siinä klubikuplassa. Niin, siis siinä lahjassa oli sellainen jaskalopekupla. Se oli joka viikonloppu. Se oli. Ei, se niin kuin, ei se vaan opannut mihinkään. Niin sehän niin määrittää sitä elämää samalla tavalla kuin ehkä tämä määrittää nyt. Että nyt te ei nyt, kyllä me nyt käydään ulkona ja pidetään hauskaa, ei meillä ollut mitään munkkeja, mutta tota, kyllähän tämä tietyllä tavalla on se viikon, minkä eteen töitä koko viikon, sitten kun sä teet tämän niin viikon jakson, niin se on tietyllä tavalla se mun nykyinen sellainen niin kuin nollaus, tai mitä kohti mä meen joka viikko. Joo, ja mun mielestä on siistiä, että niin kun työt ensin ja sitten huvit, ja ne huvit ei enää niin rankat, että niitä morkkiksia tulisi, niin kyllä. pysyisi sala Kyllä, ei, ei voi lainaa liikaa sitä onnea tietyllä tavalla. Koska e e moraalinen krapulahan on just varmaan sitä, että, että se teet jotain asioita tosi impulsiivisesti, varsinkin niin päihteiden alasena. Ja voi tapahtua selvimpäänkin. En tarkoita, että aina ollut kännistä tai jotain. Mutta tota, kun on niin kuin ollut markkiksi. Mutta tota, kyllähän sä tunnet itse paremmin, jos sulla on tasainen mieliala. Sä teet niin tasaisesti asioita, että sä kehityt ja se menet eteenpäin. Et niin ei tuu sitä krapulaa, ei tuu sitä ylikuormitusta ja sitten jälkeenpäin krapulaa, vaan on koko ajan aika tasainen. Jep, toi on hyvä, koska mulla on pian morkkis pari viikkoa sit meidän porukat muutti uuteen kämppää ja se muutto kesti kolme päivää. Ja tota, mä huomasin itse sellaisia niin kuin käyttäytymismalleja, mitkä ei niin kuin, enää kuulu niin kuin mun arkipäivää. Jep mutta ne ehkä heijastu siitä, että porukat oli kireänä. Siinä oli sellainen niin kireä ilmapiiri. Ja, ja. ja tota, tuli sanottua ja tehtyä ja huudettu. Että se, niin Ylipäätään se käyttäytyminen oli sellaista, mitä mä olin jälkeen että miksi mä oon niin tehnyt tolleen. Mutta sitten mä annan itselleni sen verran anteeksi, että se on ehkä ollut se ympäristö, mikä siihen on vaikuttanut. Mutta se ei saisi vaikuttaa, mutta sitten kun se on kuitenkin perhe, niin mä jotenkin näen ne juurisyyt, että miksi mä käyttäydyn silleen, koska kuinka pitkään mäkin olen asunut niinku niiden luona ja oppinut niitä käyttäytymismalleja ja niinku, tietyt asiat vaan hoidetaan tietyllä tavalla siellä. Kyllä. Niin tota, sit, sit kun on ulkopuolella hetkeä ja sitten sit, sit menee takaisin siihen muottiin, niin on sillä, tämä ei oo niinku minä. Että, tämä ei oo faktis. Ja me ollaan muhkunkaan puhuttu siitä ainakin niinku nuorempana mun mielestä, että äitille tiuskiminen himas. Tiedät, sillä, että se tekee ruokaa, pesää pyykkiä. Sitten sit, kun se kysyy sulta jotain, niin sä oot silleen, niin ei jaksa. Koska ne aina kyselee silleen, että no mitä meni tänä treeneissä ja no mitä sen, mitä Lillin kanssa menee ja tiedätkö tällaista. Sitten nuorempana varsinkin silleen, että joo joo, ei niinku jaksa nyt. Mutta sehän perustuu niin kuin, vaan siihen, että sulla on turvallinen olo, just vaikka äitinkaan niin sä pystyt olemaan eniten oma itsesi ehkä sen kyllä. Kanssa. Ja plus kyllä mäkin pystyn olemaan teille silleen välin vittumainen, koska niin se pitää vaan purkaa johonkin ihmisiin, kenen sä tiedät, että on turvallista purkaa se. Sit jos sellaisia ihmisiä ei ole aikuisena vaikka, niin sitten hyvin niin kuin, melkein on lähipiirissä esimerkkejä ehkä sit siitä, miltä se sit näyttää ja mitä se vaikuttaa niin kun mielialaan, kun saat oot yksin niiden juttujen kanssa. Ne voi olla arkisia juttuja. Nämä mua vitutti se, että te ette postannut sitä ig juttua mitä mä olin tehnyt aamulla. Ja sitten kun mä sanoin sen siinä, kun me Kyllä mä näin sen, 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 niin, sen, niin, sen, sen mä jo, että noin ei vituttaa. Mutta sitten kun mä olin sanonut sen niin ääneen teille, niin sitten mä tajusin, että ei se ole niin iso juttu. Mutta just sitä myös meinaan, että voi sanoa sen silti ääneen. Jep. Eikä tuu sellaista, että vittu, nyt se on ihan vittuuntuneena. You know. Toi on hyvä. Mutta mä haluan vielä konkretisoida tuota muuttohommaa. Niin just se, että Fajalla joku tietty, niin kuin, miten se näkee sen. Esimerkiksi miten pakataan, kun auto tai puretaan tai laitetaan telkkari seinään, niin silloin se toimintamalli, mitä se noudattaa. Se on sellaista hirveät sähellystä. Sitten mä katson siitä hommaa niin kuin siitä vierestä. Haluaisin niin kuin, ohjata, että hei, tee tälle ja tälle, tehdä tälle. se on perussuomalainen turpa kiinni, suorittaa vaan hirveät häse päällä. Eikä saa niin kuin mito aikaiseksi. Mä oon vittu älä tee tolleen. Tiedät, <laughs> sitten, sit, sit, ei, ei, kun sitten siinä aletaan huutaa, että se back and forth. Se on silleen, että, tiedät, sä, että että kyllä se tietää, mitä se tekee. Sitten mä avasin, että ei, toi ei nyt näytä niin yhtään hyvältä. Joo, joo, kyllä tää tästä, kyllä tää tästä. Niin. Tekis mieli välitiet, että sä vaan pysäyttää se ja kertoo, että mitä sen kannattaisi niin tehdä ja sit sä niinku optimaalisesti tekemään sitä, eikä se olisi sellaista hirveätä häsäämistä. Koko ajan joku hukassa. Ja... No, vanha koira ja uusia temppuja opin, niin ne, sit, ne, niin ne väittää. Jep, jep. Ja sitten mä oon no. vaan hyväksynyt sen, että okei, okay, se toi ihminen toimii noin, niin se on, se on ihan fine. Kyllä. No. Ei, sä, tulit, sä nostit Tommikin käteen sillä että, niin että sieltä tulee. nyt... Joo, tai... siis tuota, mä googlasin ää, tosta markiksesta ihan huumorilla, niin <coughs> mitenkä tämä selittäisi parhaiten. Eli käytännössä se, se niin kuin muodostuu se tila, se ää, krapula. Niin kuin se kulkee tosi käsikädessä krapulan kanssa, Markkis. Eli sä juot tai käytät jotain päihdettä. Jos joku on käyttänyt jotain muita päihteitä kuin alkoholin, niin ymmärtää ehkä termin laskut. Niin krapulahan on niin kuin viinan laskut. Eli juomalla sä saat dopamiini, eli sun mielihyväjärjestelmä nousee. Jos sä juot vaikka kuusi bissejä, niin se nousee x määrän. jot 12, se nousee koko ajan niin kuin ylöspäin. Ja sitten seuraavan päivänä, kun sun kroppa poistaa sen alkoholin tai tässä tapauksessa jonkun muun päihdeaineen, niin tulee se lasku sieltä ylhäältä alas, kun ne dopamiinitasot tasaantuu. pitää tasa tänne. Niin siinä se niin kuin olotila, se fyysinen olotila luo sen morkkiksen, koska sun lähtee niin kuin huonoja juttu, vähän niinku pois. Sä hikoilet, että se ei vain vaan niinku fyysistä se krapula, vaan sillä on henkinen puoli. Niin sitten niinku on vähän sitä. Ja tota... Mutta toi on hullu toi fy fyysinen puoli, koska muhku kämpis Arttu, ja sitten minä, niin ei me, me ei kärsitä niinku darroista. Me ollaan siitä jauhettu monta vuotta. Niin... Jep, eikä se ei. ehkä ihan tarvi, tai niinku ei se ehkä niin kuin yhtä kuin Darra ja Morkkis. Mut Joo, ei, mutta siis, luki, tota, niin. mut ylipäätään just se, että kun jo, ei niin kuin, ja se mulle ei ole varmaan yhtään semmoista kännikokemusta, että mä en muistais niin kuin mitään. Mä en ikinä juonut viinaa niin paljon, että mä en niin kuin, olisi niin kuin levy mennyt. Onko sun mitään muita kokemuksia? Mennyt mistä kiinni. mennyt muista? Ei, ei kyllä oo. Ei, siis mä, siis Mulla menee joka viikonloppu muistiin, vaikka mä en juo. Toi Tuo siitä on hauska asia, koska jotenkin osaa välimuistin tyhjennys. Rationaalisesti tehdä sellaisia ratkaisuja fiksusti, että okei, että jos mä nyt teen ton, niin sit voi mulla on niin paska niin mä en tee sitä, niin sitten mä en jää voivottele sitä mahdollisuutta, mikä siinä on voinut Jep. olla, koska se taas ajaisi siihen niin ihan vääränlaisen ajattelutyyliin. Todellakin, ja sitten ehkä tästä hyvällä aasin siinä oli, mitä, mitä sä just sanoit, niin voisiko se olla sellaista vanhasta poisoppimista, että sulla on ollut ehkä nuorempana niitä kokemuksia, Mm. mitkä on luonut morkkiksi, eikä puhuta nyt mitenkään pelkästään viinasta, koska tämä ei ole mikään päihde, alkoholijakso, mutta niin kun nuorena sitä teet tyhmiä juttuja, niin sittenhän sun pitää vähän oppia niistä pois. Ja sitten kun nyt ollaan ymmärretty, että me tehdään aikuisenakin niitä, me avataan niitä samoja ovi uudestaan. Et sä avaat sen oven, koska se on turvallinen se ovi. Se voi olla joku ihminen siellä takana, joku ihmissuhde, joku parisuhde, joku eksä. Sä avaat sen oven, koska sen sijaan, että sä etsiä uutta ovea, mistä tiedä, mitä tapahtuu, kun se aukeaa, niin se vanha on aina turvallinen. Siellä on omat huonot puolet ja omat hyvät puolet, mutta sä tiedät sen oven avaamalla, mitä sieltä saa. Sä soitat Excel kännissä Sä laitat sunnuntaa aamulla sille viestiä tai jotain että sä tiedät, mitä se seuraus on. Mutta sitten kun sä oot tehnyt sen, niin jälkeenpäin sä oot silleen, ei vittu, ei jos pitänyt tulla tänne. Miksi silti tekee sen? Tai niinku, miten, miten, mitä, mitä vinkkejä teille, teillä olisi ihmisille, ketkä ei ole vielä niinku päässyt siihen, että ne oppis pois niistä vanhoista toimintamalleista? Mä sanoisin, että ehkä eka pitäisi niin kun löytää sellainen hyvän illan resepti ja osata olla itsensä kanssa. Koska siinä vaiheessa, kun sä hallitset niin kun sun omat mielihalut ja sun oman käyttäytymisen tai sen dokaamisen tai ylipäätään ne sä teet, niin sen jälkeen sä voit avata niitä ovi, mitä sä haluat avata. Kyllä. Et en, en mä niin kun... Jos on hyvä olla yksin, niin ei välttämättä tarvitse keltää mitään. Mainon, se on aika vaikea, hyvä lähtökohta se on, se on tosi vaikea antaa mitään niin kuin, konkreettista vinkkiä kellekään, mutta niin kun, kyllä mä sanon, että se lähtee siitä, että sä osaat, osaat, olla niin kuin itses kanssa. Ja sä oot fine itses kanssa. Sä toimeen yksin, niin siitä se mun mielestä... Niin sellaista keskusta, voit sä laittaa muhkuton pois? Tytöt laittaa taas viesti. Mutta tota, <laughs> mut tota, niin, syksyllä, kun mu, Arttu muutti tänne Helsinkiin, me käveltiin tässä Ullalinnassa tuota Pietarin katua. Ja muistaakseni mä sanoin e tule, me tultiin tuolta rannasta. Ja olit se muuten siinä, mutta ainakin Eetun kanssa käytiin tämä keskustelu, että mä kysyin Eetulta, koska Eetu tietää ja mua paremmin, ties silloin ainakin, että miksi mä avaan nämä ovet uudestaan. Että miten mä niinku koitin pukea sitä sanoiksi, just mistä me puhutaan nyt, että, että mä syksyllä kamppailin että Eetu, että mä oon tehnyt nyt näitä samoja virheitä koko ajan uudestaan ja uudestaan, että miten mä pääsen siitä syklistä pois. Ja mä en nyt todellakaan ole mikään alan ammattilainen tai niin kuin voisin neuvoa tai ketään siinä. Mm. Mutta on mä päässyt niistä. Silleen, että jos verrataan mua vuosi takaisin, niin kyllä siinä on aika iso ero. Jos verrataan puolen vuoden takaisin, niin siinä on vielä isompi ero. Jos verrataan puolen vuoden takaisin, niin siinäkin on aika iso ero. Niin kuin pitääkin olla, ihminen muuttuu. Mutta mä oon saanut katkaistua sen kierteen, niin mä toivon, että me voitaisiin jotenkin erhättää ajatuksia <coughs> ihmisillä, että nekin niin kuin rupesi miettimään sitä asiaa. Mäkin elin 24-23-vuotiaaksi tekemään ihan mitä mä vittu aina halusin, ennen kuin mä tajusin sen, että ei tämä ole se tapa ehkä elää. Et miten, miksi mä avaan aina tämän saman oven, Miksi mä aina niin päädyn tähän samaan tilanteeseen, kun mä tiedän sen lopputuloksen etukäteen? Tuo on ihan hyvä. Mähän, mä en, tiedä. Siis tuohon on varmaan monta, monta niin kun näkökulmaa tai vastausta, mutta ehkä just se, että ei, ei niin kuin se uu, uusi kokemus on niin pelottavaa, että sitä ei, niin kuin, sitä ei halua ottaa, että se tuttu turvallinen, niin kuin sanoit, että siellä on ne plussit ja miinukset, mutta saat ihan fine sen kanssa, koska sä tiedät, mitä sä saat, mutta se, että sä avaat sen uuden oven, niin sä et ikinä tiedä, mitä siellä on, jos siellä on pelkkää paskaa, niin sä et halua sitä, ja, niin, sä, ja niin. sitä ylimiettii varmaan, ja sit mieluummin ottaa sen niin backup -plääni. Ja ehkä mitä enemmän niin siedättää itseensä epämukavuusalueelle eri tilanteessa, niin uskaltaa avata niitä uusi ovi. Verkku sanoi hyvin viime viikon jaksossa, että, <coughs> että se on oppinut <coughs> oppinut nauttimaan niistä epämukavista tilanteista. Ja just selitti, jossa on oli että se niin kuin, menee vaan juttelee ihmisille, vaikka suomalaiset on toivottavasti aika juraja. Niin, traivaa vähän siitä epämukavuudesta. Että se niinku saa kiksit siitä, että se tekee jotain, mitä se on ennen tehnyt. Ja sitten se tietää jo etukäteen, että saa siitä se hyvän palkinnon. Sehän on niinku vähän niinku, äh, morkkiksen vastakohta. Niin, se huijat itse siihen, niinku, siihen tilanteeseen. Niin. Tuo on kyllä aika hyvä. Sä, hyppää niinku hyppäät tuntemattomaan, mutta sä tiedät, että riippumatta mitä se tuntematon on, niin se jälkitilanne on hyvä sulle. Niin se on aika fresh. Tai niinku siihen mä pyrin pidemmässä aikatahtaamisessa. No mutta onhan morkkiksiikin sitä. Nyt me ollaan tietynlaisista morkiksi, mutta sitten niin kuin tullaan morkiksi ja muun muassa, ei tarvii mennä, kun mä en tiedä mitä kello nyt on, mutta ehkä joku 12 tuntia taaksepäin. Oltiin siinä limpus, just oltu kanssa, tultiin Jep. Alepan kautta. Ja oltiin heitun kanssa silleen, että ei olla syöty pitkään aikaa, Mitä hän söisi. Paistopiste. Ei, paistopisteellä ei ollut mitään hyvää, niin päädyttiin <laughs> sitten sellaiseen ratkaisuun kuin cheddaria, lihiksiä ja chorizo ja chori jotain pääsiäismunia, mitä siellä on jotain Joo. oreo, oreo täytettyä, tiiä, että pääsiäismunia. No, mä katsoin, että tässä pöydällä oli. Joo, ja sitten tuota, tuli syötyä siinä, siinä yöllä, ja sitten mä niinku kesken sen lihiksen olin sillä, että huomenna pitää mennä salille. Kävin muuten siellä, että ei ollut paska puhetta. Mutta mm. siinä se morkkis niinku laukesi jo niinku, on the act. Mm. mä niinku, olin tekemässä sitä, mistä mä tiesin, että no niin, tässä tulee morkkis. Mä silti söin. Ja sitten mä niinku, heitin puolet siitä lihikset roskiin, koska mä olin, että mä en halua syyä. Mutta sitten mä olin silleen kun mä nousin ylös ja heitin sitä roskiin, Mä tälle, että tuossa on nyt että mä haluan syödä. mä niinku, tavallaan oikeutin itselleni siinä morkkistilanteessa, tilanteessa, vaikka mä tiesin, että nyt ollaan jo niinku kusessa, niin mä oikeutin mun, niinku mun ajatusprosessi meni niin sillä, että no mä heitän tämän puolikkaan lihiksen pois, niin mä voin syödä yhden tuollaisen pääsiäismunan. Sitten se oli niin hyvä se pääsiäismuna, että mä söin toisenkin. Että siinä ei ole mitään järkeä. Mä, mä, siis, mä, siis, tavallaan, ja toi on sellainen ovi, minkä mä oon vaan viikossa neljä kertaa toi niinku paskan syöminen. Ja toi on ihan yle. Mieti paljon jengi niinku turruttaa, niin kun, jos sä mietit niin kansalaisten yle, mietit... yleis. Niin mieti paljon, tavalla. maailmassa on ylipainoisia ihmisiä. Yep. Se on enemmän emotionaalista kuin henkistä. Ei, anteeksi, fyysistä. Se, että jos joku syö itsensä lihavaksi, niin se ei, niin kun, sillä ei ole yleensä mitään geneettistä pohjaa, vaan sulla vaan se ruokit sitä pahaa oloa ruualla, sama kuin jotkut dokaa tai narkkaa. Niin ja jos joku suuttuu tästä, että mä sanon suoraan, että lihavat ihmiset on yleensä epäonnellisia, niin ei mua kiinnosta. Moi ei kiinnosta mä, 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 en tiedä, mulla on mitään faktaa, faktaa tuohon, mutta sen mä voin sanoa, että on niinku ruokamorkkis on sellainen mulle arkisia yleisin ehkä. Mutta niinku jos ei sulla tulisi sit morkkista, niin sä et varmaan olisi noin hyvässä kunnossa. Ja mä en sano, että tuo on oikea tapa elää, mutta eks vaan, että tulee, se, se, pitää sen balanssin. No se on fakta, se mm. on fakta. Vähän tulta ja jäätä. Se, se on reality checki se morkkis. – Niin on. Ja sillä, jos sä syöt vaikka karkkipussin, niin se sokeri tiedät, sä hai tulee nopea ja sitten se laskee, niin siinähän on myös morkkis ja lasku. Kyllä. Eli se dopamiini vaan tulee niinku eri lähteestä sokerista. Niin tota, mun mielestä on vaan hyvä juttu, koska aina kun sä oot syönyt sen karkkipussin, niin sä oot silleen, että ei hetkeä, koska nyt sä muistat sen fiiliksen. Mutta sama tavalla kuin viinasta, niin sit se helposti unohtuu pari viikon päästä. Se niin se krapula, että sä mietit vaan sitä haita, niinku minkä sä oot saanut sit sen ylöspievän tunteen. Mm. Mut sitten taas, Mun, mun, mielestä siinä, mun oli helppo päästä tuosta niinku, öö, Mä en sillä niinku ryyppää ryyppää enää. Mä muistan, että niinku, mennään kolme vuotta takkapäin, niin me niinku, ryypättiin, kun me lähtiin ulos. Niin ja siis äijä oli aika tos... kova juoma niinku viinaa. Niin sitä just, että mä oon ollut tosi kova viinajuoja joskus ja niin kuin, tosi humalahakusta juoma. Ja sitten ehkä silloin kun korona alkoi, niin sähän juhlittiin paljon jossain yksiöissä ja kaikki oli kiinni. Ja niin se, mun mielestä se oli sitä aikaa, kun tuli aina neljän aikaa snappivideon, missä vedät ykkösen jonkun viinapullon. Eiks vaan? Pari vuotta sitten. Että onko se niinku siitä tullut se silloin, herääminen? Silloin torrutettiin Niin, kuin. niin, mutta sä, olit, sä, olit, sä olit, se äijä, kuka neljältä aamu joi vielä sen viinapullon niinku ykkösen loppuun, vaikka ei ollut mitään syytä enää. Joo, jo, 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 Ja, just... nyt sen ymmärretään, mistä johtuu, mutta siinä hetkessä oli vaan silleen, että toi jatka vaan tykkää dokaa. Siis mulla tuli tosta mieleen, että <laughs> tosta viinapullon ykkösen vetämistä. Eikö muuhkua silloin tuolla lahes petskun, petskun tota, mutsin kämpiä silloin? jotain 15. Niin. Joo, siis se, se oli maailman tyhmi juttu. Ai niin, siis se ja siis siellä on joku 40 kaveria, niin varmaan se oli sellainen kesäpäivä, jengi pitää hauskaa, siinä pelataan FIFAa. Ja yhtäkkiä niin kuin mulla lyödään joku verkipullo käteen ja sitten se verkipullo on vaan tyhjä. Siis mä en, esimerkiksi sen jälkeen mä en ole ikinä elämässä niin pysty juomaan verkiä, koska no, mm. sä kun tinttasit sen siihen 10 minuuttia sen verkipullon, niin Jep. ei tarvii uudestaan kokeilla. Mutta tota, <laughs> no tavallaan just siitäkin, kun sitten taas äh, tuossa niin silloin kun juotiin viinaa kunnolla, mä en tykännyt siitä että mun ihanalle päästiin tosi helposti. Että mä oon impulsiivinen, mutta mä olin impulsiivinen potenssi kymmenen. Mä jouduin niin kun, silloin alku siellä, niin kun, niin kun, tosi niin tilanteisiin, että mä olin tosi herkkä ja impulsiivinen. Jos joku vittu oli mulle, Jep. niin mä en niin kun, pystynyt, niin kun, jotenkin... Mä en sulattanut sitä ollenkaan, ja sittenhän mä lopetin ryyppäämisen käytännössä pariksi vuodeksi. Onko tullut jotain tai jotain niin väkivaltatilanteet ton niin kuin, saralta? No viime, siis multa niin se lopputikki oli se vappu 2017. siitä on, siitä on aikaa. Kun... Mä itse muistan tämän. Mut mä vedin ihan hirveän kännin siellä Jaskassa just. Ja lähin himaa joskus 12. Ja siinä kotimatkalla. Siihen aikaan oli tullut vastaanottokeskus tota Lahteen. Oli pakolaisia tullut. Mä en muista mikä, mikä tilanne maailma silloin oli. Joo. oli, oli jostain jostain tota... ei kauhean hyvällä ottanut Joo. Niin sitten tota, mä toivotin siinä jollekin hyvää vappua siinä niin kadulla ja ei, niinku... ei ollut mulla mitään muuta kuin hyvää vappua. Ja sitten sieltä tuli vastaukset jotain niin mun etnisyyteen perustuen. Niin. Ja no nuori poika siinä kovassa humalassa ja siinä oli niin kuin, sen aikana tyttöystävä hänen ystävä mun seurassa. Et, et sä... mä tyyliin kuittasin siihen jotain, että joo joo. Ja tyyliin huomasin, että siinä oli No, jotain niin elämä oli ko kaldoon kohdellut. Kyllä, se, se pilottitakki oli päällä. La lahtelaisia tota, selkeästi huumausaineen vaikutuksen alasena niin oli niin kuin toimintaa ja huomas, niin kuin huomasi tekemisestä ja puhumisesta. mä provosoiduin ja se provosoitu itse asiassa niin mua vielä enemmän. Että mä jatkoin niin kävelyä siitä tilanteesta. Se niin meni fyysiksi tilanne ei paneuduta siihen se enempää. Ja sit, kun niin kuin se tilanne oli mennyt, niin mä heräsin seuraavaan silleen, että mä en enää ikinä halua tuollaista, että niin kuin Totta kai mä puolustin siinä tilanteessa itteni, mutta ei se ollut niin millään tavalla fresh. Mm. Ja se oli niinku throwback mulle niin mun ala asta se, oli se, duarka, se joo, al jo, jo, alakoulun pihat, piha, miss, miss niin piti... Niin kuin... Ja kun se menee henkilöön, jos joku vittuilee mulle mm. baarin niin se on vaan vittuilu. Joo, joo. Siis, mutta nyt... ne, ei va, ne ei vittuilu sulle silleen randomille. Ei, no siis se perustui silloin niin siihen mun etniseen taustaan. Ne no oli siis rasisteja. No siis siis no no jo. jotain vitun juntteja no, no jos hii. nyt laitetaan se niinku karrikoidaan, niin kyllä. Kyllä, jo. siis juuri näin. Näin se oli mutta tota, öö, eipä niinku sen jälkeen vaikka, sen jälkeen mä en oikeastaan ikinä, niinku, ei ollut sen jälkeen niinku, mitään. Et ei oikein ihan enää pääse, mutta se, et, siinä on ollut totta kai kasvutapahtuma, mutta jotenkin itsellä on ollut niin vahvoja kokemuksia niinku viinan alla, et, Kyllä mäkin edelleen niinku, saatan pari kolme kertaa vuodessa niinku, vetää aikaa, viina, viinakärkiset niin. juurit. Mä uskon, että aika monikin. Mutta elämä, elämä tietyllä tavalla opettaa, että se ei ole vaan se juttu ei ole mun juttu just. Ja silloin, silloin mä luulen, että se oli mun juttu, ja sitten, kun sitä harrasti 56 viikon loppuun. Niin. Mut kun se on sitä, että Suomessa se on se juttu. Jos se vedästä keitto on, niin sä silleen vähän, että hei hei, miksi se juo? Sun hyvä pitää koko. selitellä sitä juomattomuutta, eikä sitä, että sä vedät sen liiskat kolme kertaa viikossa. Ryppäät kaikki sun rahat, käyt jossain paskaduunis niin kuin viisi kertaa viikossa sen takia, että sä voit maksaa vaan sen viikonlopun taas. Niin se on ihan fine, koska pojat on poikia. Mutta jos sä juot jotain vihreää teetä, niin vittu mikä hippiä, ai josta on tullut ihan kunnon hippi, kun se aija sun kalliosta. Tiedätkö tällaisia keskusteluita? No, no, ton. Silleen, että Suomessa se niin miehuus ja sellainen niin sosiaalinen status perustuu siihen, että joku on niin hyvä ryyppää. Niinku vittuun jees. Siis toi, toi, on aika hyvä, koska äh, silloin just kun oltiin 18, 19, 20 ja siellä Lahan Jaskalopessa niin pyörittiin, hmm. niin... Sä joudut selittelemään sitä, että sä et tuu paikalle. Juu joka on aika vitun absurdi tällä jälkeenpäin Mieti nyt, jos meiltä oletettaisiin joka lauantai, että me ollaan jossain baaris X. Jengi saisi, no, pit, kuka jengi kuka jengi saisi mennä alle kesäkuuhun saakka. Mietit, että sä oot joutunut oikeasti niin selittämään, että niinku, et, että, että mähän tuut tänään, niin sitten tulee jotain heikoksi tai jotain tällaista vastaavaa. Niin, niin on se siis... aika vitun sairasta. siinä oli sosiaalinen paine sillä aiheuttaa. Se siinä oli, oli järkyttävä paine. Ja me otettiin niitä, kaikki kyllä osaa siihen sosiaaliseen paineen. Ja me oltiin, me osa sitä ongelmaa, mutta se on tärkeämpää jälkeenpäin huomata se. Kun Mä, mä en tee mitään saarnaamista. Nyt kun mentiin tähän viinajuomiseen, mun mielestä hyvä jakson nimi olisi just tuo morkkiksi vai karkkiki tyyppinen joku tällainen. Joo, no se on sitten meidän jakson nimi. Koska ihmiset ei ymmärrä sitä, että niin kun siinä ei ole mitään siistiä tai niin kun toivottavasti niin kun suurin osa ihmisistä pääsisi matkustelemaan, näkemään maailmaa, kuulemaan tarinoita, niin ne oppisi sen, että se alkoholi ei ole mikään niin sellainen, että tämä on tämä hyvä päihde ja kaikki nämä huumeet ja kaikki, muu, niinku, kaikki muut päihteet on niinku, sitä niinku, huonompaa. tämä niin skumpan juominen niinku, lounaalla töissä on ihan fine, koska tämä on niin tapa. Mutta ne ei ymmärrä sitä, että tilastollisesti just niin kuin faktatiedoista tarkistettuna kaikista päihdyttävistä huumausaineeksi luokiteltavista aineista alkoholi aiheuttaa eniten hallaa sulle itsellesi käyttäjälle ja muille sun ympärillä. Sen jälkeen tulee metaanfetamiini, crack cocaine, tällaisia hyvin epämiellyttäviä aineita, milloin on tosi huono klangi myös, ja ne on myös varmaan aika paskaa. Mutta mietin, että ne tulee sen jälkeen. Ja sitten me ollaan 15 vuotiaana silleen, että A, 12 bissejä, ok bro. Mä vedän niin, niin paljon keittoa, että jengi hyväksyy mut. On <laughs> niin. On ni niin mä en jaksais ränttää tästä, tiettäkä, Mutta jos ei me puhuta tästä tietyllä tavalla, niin sitten meidän on turha, niin me ollaan vieläkin osa sitä ongelmaa. Eikä vaan? Eikä Kyllä. sitä ratkaisua. Kyllä, ja tämä ei ole mikään sillä junnut, alkaa joko viinaa. Pitää kokeilla, pitää niinku mennä ja elää, tehdä ne virheet, se kuuluu nuoruuteen. Ja siis me ollaan tänään menossa klubille, että ekaa kertaa tänä vuonna sillä niin pitää hauskaa niin irrottele. <coughs> niin, no mä oon ei. menossa studiolla. No sä oot menossa, mutta minä ei ollaan menossa ensinnäkin tänään irrottele pitkästä aikaa. Niin ei niin. vaan kyllä mä joinaan tehdä, kun mut mä oon viinaa. Mä Joo, mutta mut siis pointti oli se lähinnä, et että ei mitään Jeesuksia olla. Kyllä ei, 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 tullaan, ei, ei, palataan siihen ollaan, mitä Eetu sanoi, että, se, että sä opit sen, että mikä toimii sulle, mikä on sun juttu, milloin sulla on kiva ilta, milloin, milloin saat siitä illasta full potentiaalia irti sillä, että ne seuraavan päivän jälkiseuraamukset on mahdollisimman minimaaliset. Nämä on sellaisia juttu, mitä kannattaa miettiä. Ja välillä, kun joku meidän frendi on vetänyt yli ja pari vuotta sitten, sillä, että on itse alkanut niinku, niinku oppia se juhlakäyttäytymisen, niin mm. tietää, mitä viihtyy, niin. Sitten sä oot sen kaverin kanssa, että vaikka selittää morkkistarinaa, niin mun aina eka juttu ollut silleen, että tässä ollaan nyt hei kaveri ryypätty kuusi vuotta, että pitäisikö niin pikkuhiljaa Tässä jotain muitakin mielenkiinnon kahteita. Kyllä niin oppii jotain niistä, niistä niin tapahtumista ja morkkiksista, että et ei toista samaan kaavaan. Ja jos sä haet sitä hyvän on, on tunnetta aina jostain päihteestä ja niin kuin samoista toimintatavoista, eli mulki on paljon nuoruuden kavereita ja paljon kavereita myös, ketkä on elänyt samalla tavalla kuin me, tiedätkö, sanotaan siihen pari vuotta sitten asti. Ja jatkaa sitä vieläkin. Eli jos sä näet niitä tyyppejä lauantaisi jossain, niin sä, on, tiedät, sä on sellaisia frendejä, joita sä näet vaan kännis. Ja ne naamat ei vaihut tuolla lahen yökerhoissa. Silleen, mä en ole käynyt lahes äh, juomassa viime kesän jälkeen, koska oli niin pahat morkikset viimeisen kerran jälkeen, niin tein sen päätöksen, että mä en enää juo siinä kaupungissa niin periaatteista syistä. Niin tota, ei nyt never say never, mutta tota, äh, että jos me mennään neljän vuoden päästä Lahteen, lauantain baariin. Mä lupaan, että siellä on ne samat naamat. No, Siitä kierteestä ei vaan pääse, koska se menee isältä pojalle. No, mutta ei isä, kaikilla, mutta sä ymmärrät, mitä meidän. Isät pojalle on ihan hauskaa, kun sanoit, että, että me ei aina osa ongelmaa, tai ollaan oltu osa ongelmaa, mutta pyritään niinku muuttaa sitä, että, että Kyllä. toi ei oikea tapa toimii. kuinka syvällä on ja niinku iskostoitunut tähän yhteiskuntaan? Oltiin limbossa, taas kerran, shadow limbo. Eli helsinkiläinen ravintola. Kyllä, siinä on, tota, on, on, meidän ystäviä töissä, niin oltiin siinä vaan istuun. Niin ei ole jotain vissyä siinä. Vaihtiin kuulumisia ja hengailin vaan siinä. Sinne tuli jonkun niin näköinen jonkunnäköinen herrasmies, kuulutti, että tuli Espoosta, tuli raksakengissä, betoniset kollarit ja uh, raksatakki. Kyllä. Ja tilas prikallisen niin juotavaa, tietysti, erilaisia lonkeloja, sotteja, että se oli tällä että rahaa löytyy. Päällikkö. Se niin sanoi vielä, rahaa löytyy siinä tiskillä. Ja... Niitä oli kaksi kundia, ne otti juomaa enemmän kuin ne pystyi juomaan. Siis sä oot niinku 40-vuotias kundi ja sä oot ihan hiton sekasin siinä ja sä luulet, että tuossa on jotain siistiä, että sä tulet niin sun työasusti, että sä taksii siihen eteen ja että sä peräänkuulutat, että sä oot, sä oot espoolainen raksaaja ja että sä tuli Kyllä. nyt vetää pään täyteen niin tänne Kyllä. Helsingin kallio. Niin. sillä että, että, tavallaan et, et, tämä tuntuu järjettömät sillä että et, M mitä, mitä, miten sä muutat, kun sä on noin syvälle iskostoitunut tähän niin suomalaiseen kulttuuriin ja yhteiskuntaan? Mä en tiedä, että, että millaisia taikatemppuja tässä on. Joo, pitä. ei me, en me, sitä ehkä tässä podcastin aikana saada muutettua, mutta just se, että oli hyvä, että sä toit esille sen, että meillä on mitä puhtaat pulmusia, koska <coughs> kontekstiksi, miksi mä koen, että mulla on jotain annettavaa tällä aiheella, niin toissa kesänä minä ja paras ystäväni Jori, niin tota, elettiin vähän sellainen raikulikesä. Toissa kesänä oli niin sanottu kulissikesä ja tota, me ruvettiin ottaa vähän kosketuspintaa Helsinkiin ja muuta. Ja muistaakseni mulla meni yli 10 000 euroa kesä, heinä, elokuussa sillä, että mä en käynyt duunissa ja mulla ei ollut mitään muita kiinteitä kuluja kuin joku 3 400 euroa kuusi. Et mulla meni kymppitonni siinä kesän vaan ryyppäämiseen ja muihin piristeaineisiin, jotka jätä määrittelemättä oman oikeusturvan mukaisesti. Niin tota, vaan niin kymppitonni. Miettikää, mikä raha se on. Jos mä olisin laittanut se mun mä olisin voinut ostaa tonnin et mä en todellakaan ajattele sitä ikinä enää tolleen, mutta loppupeleissä kyllä mä koen, että niin mä oon, mä, oon, elänyt sitä tietyllä tavalla omasta mielestäni silloin high lifea. Painanut just sen 500 euron baariilla ja ollut vittu vittumaan kova äijä. Mutta sitten seuraan päivän se tyhjä olo niin suurenee ja suurenee ja suurenee. Jossain vaiheessa sun on pakko katsoa vaan itseäsi ja hyväksyä joko se tunne tai sitten jatkaa sitä juoksemista. Jop. Mulla on ollut kyllä ikinä oikeasti varaa. Mulla on varmaan kalleen baariltaan kuin 100 euroa niin kuin elämässä. Niin. Siis se on toi tarjoaminen. Mä en tiedä, mistä se pulppu on, että niin kun näkee fyrkkaa mukaan on ja ollaan näitä viikonloppumiljonääreitä, niin sitten sit kun sä oot tarpeeksi juurissa, niin se tarjoaminen alkaa. Tiedätkö? Mun piikki, mun piikki, ja sitten sulla menee kolme 400 Niin. Mä en ole ikinä kokenut, tollasta, niin että mä oon siitä tarjonnut monen sadan euroa eesti jengille vittu jotain ei mulla on varaa. Mutta tämä vähän, tätä vähän sivuu tätä pääaihetta, mutta on ihan mielenkiintoista. Jos mennään Bosniaan ja siellä mennään niin ulos porukalla. Sanotaan, mm. että meitä on kuusi porukka. Niin siellä vuorolla aina jokainen tarjoaa yhden niin kierroksen. Se on, niin ku, se on tapa. Niin se right on hyvä tapa. Niin, että et et kaikki safkaa tai beat. Niin. No, mutta sehän on vaan oikea tyyli. Se, se on, mutta sitten mä oon miettinyt itse, että miksi Suomessa ei ole sitä. Mä oon miettinyt ensinnäkin, jos Suomessa Niin ku, me ollaan ihan hirveän löysä, me 12, sit sä oot että jokainen tarjoaa kierroksen, niin siis ei mulla varaa sellaiseen laakiin. Niin. <laughs> Joo, siis on sitä välillä. Ei kerta laakiin, se on <laughs> <kuin> 150. <laughs> on sitä välillä esiintynyt, mutta esimerkiksi me oltiin nyt syyskuun just Espanjassa, äsken mainitsin semmoinen Jorin kanssa viimeksi syyskuussa. Ja siellä oli sitten vähän isompia bowlereita. siellä oli kovia friba ja friba, fribastaroja ja shoutoutit Turkuun ja näin poispäin, niin mentiin yhdessä sellaiselle klubille. Miss tota, missä maksoi pöytä tonnin Marvelas. Sisään pääsi tonnin. Sitten me istuttiin tota... Siis suuri, venä, juuri, venä, juuri. Siis niinku, että sä vaan kävelit sisään niin tonni. Joo, siis me varattiin se pöytä ja maksettiin siitä tonni. Ja sä et, Millä? saa, saa siitä mitä? Sä et saa siitä. Et Ke, saa siitä. Siis, vai fiatille? En mä kysely. Mä en ollut maksumiehenä. Niin, no, mutta mut, tota... siis, mut siis legit siihen ei niinku sisälly muuta kuin se, että sä pääset sinne ei, sisälle. Ei, Siis se oli kaikki showt ja se oli sellainen Marbellan playstation. Oliko se live tai jotain? Siellä kuin? oli niin sellainen sirkustyyppinen meininki. Siellä oli taiteilijoita ja esiintyjiä. se oli, okay. se oli niin siisteet, mitä mä oon ikin nähnyt. Mutta sitten me istuttiin sen pöytään, niin se pastat oli tyyli, oliko ne jotain 80? Ja bisse oli niin 15 tekeä. muistan just kämpille tulleen kämpiksesi Artun kanssa. Mentiin sinne klubipuolelle. Ja tota, mä olin Artulle sillä, että, että, se on sellaista säätöä se bissen nostaminen siellä. Että mä otan meille molemmille bisset. Ja mä olin aika luilla silloin, niin mä muistan, mä heitin tälleen Aflepeen siihen, katoin vaan 30 euroa. niinku kuin Espanjassa kahdesta koronasta. Mä olin, että nyt niinku kuin vedetään bulilla. Mutta sä jotenkin hyväksytät sen sun pääsi silleen, että on ihan fine. niinku mistä sä maksaisi oikeasti 15 euroa, jos sä mietit rationaalisti? Just vaikka selvinpäin. Oot, oot valmis maksaa niinku 15 euroa hyvä ruoka? Joo. Mä syön sillä vuorokauden himassa. Just se. Mut siinä hetkessä sille OK 30 kahteen Espanjassa, missä niinku bisse maksaa kaupassa 40 senttiä tölkki. Tää. Se sumenee. Se sumenee. hullu Miten me mentiin? Tuo, meni vähän. O, siis mä kerron sen, että kulttuuri vähän erostakin, mutta sillä, että se on aika hauska. Mutta mut, mut ollaan kulttuuriutussa, niin Suomessa esimerkiksi kun ruvetaan juomaan viinaa, niin se se safka menee jääkaappiin siinä vaiheessa. Jos se on ollut siinä pöydässä, että jos sä lähdet jonnekin tuonne niin Eurooppaan, niin ihmiset syö siellä koko ajan, vaikka ne harrastaa dogaamista. Sitten ne ei seko samalla kuin suomalaiset sekoa. Niin, se on siellä. sellainen sosiaalinen ruokailutapahtuma. Suomessa on sellainen sosiaalinen juomatapahtuma. Kyllä, siis se on niin humala hakusta Suomessa niin kuin ylipäätään. Ja Suomessa ette saa niin kuin safkaamista ja baarista. Niin ja siis kun se safkaaminen, tuntui, silloin kun dogas just enemmän, niin se safkaaminen tuntui niin kuin kunnon työmaalta. Että halus vain keskittyä siihen juomiseen niin on se ihan niin kuin helvetin sairasta. Ja siis se on. Ja siis sä jaksas joka enemmän, jos sä söisit sinne väliin. Tiedät, se on niin ja sulla on. olisi parempi olo ja kaikki Kyllä. tasaisempi niin verensokeri ja muuta. Tää on ihan loistava puha. Ei. Mä en oo syönyt ampuola. Mä menin salille äsken, ennen kuin mä aloitin kuvaa. Heräsin. menin salille. Wait, tuota, wait, baby. Pari banaania ostin siitä kaupasta ja jonkun tässä sen proteiinijutun. Mä en oo syönyt selkeä mitään. Mä tiedän, että me ollaan menossa illan klubille. Niin mulla on nälkäis. Mä en todennäköisesti syö Siis niin kun te puhuitte tässä, niin mä oon Mutta olisiko tossa sit niinku paikka niin pois oppia joku vanha? koska nyt sun joo, aivot tietää, että sä oot klubille, niin pitäisikö sun nyt muuttaa ja safkata? Mä, mä syön jakson jälkeen. No. Ja kun puhuttiin tästä pois niin että ihmiset ja mun ystävät ymmärtäis mua paremmin, kun öö, jonkun verran nykyään tulee sellaista, että olisi kiva nähdä. Ja tulee niinku, todellakin on kiva nähdä kavereita. Mulla ei vaan yksinkertaisesti aika aikaa nähdä nyt yhtään ketään, koska mulla oli tällä viikolla maanantaista perjantaihin töitä. Sitten mä kävin sen lisäksi viikolla vielä studiolla. Mä kävin täällä, suunniteltiin näitä juttui. Tänään eilen ö, oltiin tässä, sitten tänään tehdään tätä. Illalla meidän studiolle, huomenna me chillataan kimpasolla ollaan sovittu käydä treenaa ja chillataan ja ladata Missä vaiheessa mä kerkeisin? Toki sille voi aina tehdä tilaa mutta niin kun mulle se poisoppiminen vanhoista tavoista, niin sen sijaan, että mä lähtisin just, tiedätkö, juomaan, niin mä menen sinne studiolla, koska mä mietin sitä niin, että tästä juomisesta mä tiedän, mitä mä saan. Ja tästä musiikista mä tiedän, mitä mä saan. Niin kummasta mä saan oikeasti pidemmälle energiaa. Siitä, että mä teen biisin valmiiksi, lähetän sen masteroitavaksi, saa se vihdoin julkaistua mun ekan sinkun, vai vaan sivuutan sen mun mielestä ja menen siihen helpompaa, nopeampaa mielihyvää, lähetään baariin, vedetään drinkkejä alas, ja huomen paska olo. Mä, mä voin kuulostaa jonkun mielestä hullulta tai tylsältä tai tyhmältä, mutta en mä tiedä. Siis, sillä Ei, mä mietin sitä. Toi, toi on, ja mä haluan painottaa, piksu. että mä joinaan vielä teihin tänään sieltä studiolta. Ja mä en ole tehnyt mitään lupauksia, että mä en jois. Että jos tulee sellainen, että sä carried away feeling, että nyt on pakko lähteä niin kuin vähän irrottelemaan, niin sit mä vaan meen. En mä mieti sitä sen enempää. Joo, ja sanoit ihan hyvin tossa. Mä, olin, mä en tiedä, jos mä kahdestaan viikolla me vietetään paljon sun aikaa ja keskustellaan paljon, niin mun mielestä sanoit ihan hyvin, että sä oot juhlinut paljon ilman syytä, että niinku sulla ei ole mitään syytä. Kyllä, niin et vuosia. Vuosia, niin nyt, sä, nyt sulla on tullut sellainen, että, että sä koet, että sulla, olla, että, sulla olla, että sulla pitää olla joku syy, minkä takia juhlia. Sitten kun mun eka sinkku tänä kevään julkaistaan, niin sit juhlitaan isosti. Ja mä soitan, tiedät, että se kaikki frendit paikalle. Sitten mulla on syy juhlia, mutta mä oon viimeiset vi kymmenen vuotta ryypännyt sen takia, että mä en miettisi mitään mä voisin sivuttaa juttuja. Nyt mä haluan juhlistaa, että Sitten kun me saavutetaan tälläkin jotain, niin me juhlitaan sitä isosti ja annetaan hyvää eteenpäin, että Hoidetaan safkat ja tilat ja juomat ja näin. Niin se vaan menettää merkityksensä, jos sitä vetää vaan niinku, tai ihan mikä tahansa asia menettää merkityksensä, jos sä teet sitä ilman syytä. Kyllä. Jos sä käyt salilla, jos mä olisin käynyt kymmenen vuotta salilla joka viikonloppu tekemättä oikeasti mitään järkevää siellä. Että voisin vaan käynyt ja tehnyt niitä näitä. Oisko olisiko siitä että mitään niin hyötyä? Versus se, että niin sä oppisit siinä ekan vuoden aikana, että mitä tää kannattaa tehdä ja miten kannattaa treenata. Tiedättekö, mitä mä meinaan? Joo, joo, joo. Tiiän. tuo vaan tuntuu vähän pahalta, kun musta tuntuu, että mä käyn vieläkin heilussa ja silleen kolme kertaa viikossa. Marjossa, no en mä tiedä, tiiä, mitä. jos mä katson suomen paitaa, niin kyllä se jotain, että ei tiedä, mitä tehdä. No, mä käyn nyt tuuri. Kiitti äiti ja iske. Tiedätkö niin, tiedät oikeasti teet siellä? Ei, ei, mitään aha, Viimeksi tänään. Siis mä, mä, oon kyllä oppinut ihan hyvin silloin Jan, Jan, Janne, Savolaisen käsittelyssä, niin yli vuosi tuli reenattu, niin silloin tuli kyllä salin, salin kaikki mikromakrotiedot tuonne aivoihin ja no on nyt siellä. No voidaan joskus paneutua niihin, Janne voi tulla kertoa tänne. enemmän lihasten käsityksestä, jos, ja siis sekin jos On aspekti, mitä meillä on vielä avattu, niin meillä on sekin avaamatta. Eli se on ihan sen... hyvä, koska se on, se, se on pinnan kuntosalikulttuuri. Eli, se, eli jos teitä kiinnostaa fitness oli hommat, niin niistäkin tullaan puhumaan. Se on aika lähellä kaikkien meidän elämää. Ja niihin päästään varmasti jatkossa, mutta olisiko tämä se morkkisaksu? Tämä olisi se morkkisaksa. Mä voisin nyt pois oppia, niin kuin, että mulla tullut morkkista, että mä en oo syönyt mitään koko päivän, Niin mä menen nyt vaikka syömään tuohon. Kyllä. Ei, tuli tehnyt kanariisiin. Niin. Siitä Kiito, kiitos, siitä vielä. Ja Muistakaa, tilata kanava YouTubessa, se helpottaa meitä. Tiedätkö, siitä ei mitään haittaa kuitenkaan kellekään. Niin se voi tilaa, jos siltä tuntuu, että nämä kiinnostaa. IG, Nogapod, perusjutut, jne. Ja yksi juttu, niin kun, se olisi ihan kommentointi, ja kommentointi olisi ihan mitä YouTube-kommenttia. Eli kuka on, kuka, on meidän eka YouTube-kommentti? Kuka on jos siellä oikeasti lukee eka, niin repee Eka hyvä eka. kyssäri, youtube kommenteista niin me keksitään joku lahja sillä. For sure, for sure. Mä itse... Arttu tuuletteli tuolla. T mä, tota, <laughs> meillä tapahtuu taustalla kaikkea siistiä, <laughs> siistiä, luovaa juttu, niin me pistetään joku, joku niinku meidän kehittämä juttu. Me tehdään itse se ja, juttu. Ja. Niin tota, joo. Ja ei ja mitään. Ja Arttu, Arttu, ei saa osallistua. <laughs> <laughs> ei mitään, he. mennään syömään, pitää hauskaa. Yes sir. yes sir. Moi. Moi.